Tervetuloa mukaan Kulttuurigaalaan perjantaina. Nyt keskitytään kuuntelemaan aivoasiantuntija Moona Moisalan vinkkejä siitä, miten voi harjoitella keskittymiskykyä. Alkamassa on 6:30. Itärajan tilanne ei ota rauhoittuakseen. Mihin Venäjä pyrkii, kun se päästää turvapaikanhakijoita Suomen rajalle? Katso A-studio. Skal vi ønske Gro velkommen? Hun er lege, og så har hun gått til Harvard. Ja. Ingen er perfekt. Alle er opptatt av makt, til og med Reiulf Steen. Vi må finne noen andre. Oddvar Nordli er rett mann til å ta over. Du må være forberedt på at dette kommer til å bli mye verre. I regjeringen som presenteres, så vil ikke ditt navn bli nevnt. Nå har vi fått nok av dette her. Kom ut! Mener du at du ikke er bekymret for en fremtid under Gro? Rauhoittukaa, kauhukakarat. Vielä 5 minuuttia. Ootteko valmiina? Passu paikalla. Kaikki kunnossa. Aina valmiina, amigo. Niin kuin joka joulu. Sådär. Ettei nyt vaan sattuis mitään. Ai. Uusi joulukalenteri. 1. joulukuuta alkaen. Tässä on Pirjo Paakari ulosottokarastosta, hei. Joo. Velkasi ovat menneet. Nyt tässä linjassa jotain häikkää.